tänne? Valitsitte tämmöisen hyvässä istumapaikan tänne nurkkaan? Joo. Kyllä mä vihdoinkin näin tuolta ihmisten välistä, että tää on paikka, mitä tuli. Te olette olleet täällä varmaan lukemattomia kertoa. No ei nyt ihan lukemattomia, mutta kyllä mä aika monta kertaa olen ollut. Sama tunnus on aina. Tänään oli vähän lumisadetta, vaikuttiko se mitenkään tänne teidän tulemiseen? Ei, ei. Minut toi taksi. Mä olin tuttu taksi. Teitä ei pienet myrskyt pysäytä? No ei, ei sillä lailla. Mä taksin tuli ovelle ja aina noin portaat oli tähän. Ei porrasia ole. Te olette mukana vielä teatterimaailmassa, joo, mutta virallisesti eläkkeellä. Joo, mä oon kuulemma eläkkeellä. Mä olen ollut varmaan 12-13-14 vuotta eläkkeellä. Miten se eroaa sitten tuosta vanhasta? Ei mitenkään. Ei mitenkään. Teatterissa mä oon ollut koko ajan. Se on vain, että tittelikö sitten on niin valtiokirjoissa jotain näkyvää? En mä tiedä. Se on näyttelijäksi, on tuossa seksi tulee nyt, mutta... Mutta joo, mä teen sitä niin kauan jakso. Se on ihan mukavaa. Kun sitä on koko ikänsä tehnyt, niin sitä oikein saa lopettaa. Niin, ja siinä on koko maailma tietysti mukana. Siellä on vanhat työkaverit ja koko se ilmapiiri, mikä... Joo, on. Niin, ja sitten... Hienoa työtä, se on hyvä työtä, oikeaan ammatin näkökulmasta. Minkälaisia projekteja on käynnissä? Mä näyttelen nyt sitä kvartettia, joka on mennyt muutaman vuoden, 9 vuotta. Mä näyttelen Bernard Shawn kasvatyössä ja sitten mä harjoittelen. Minkälaisia eroavaisuuksia harjoittelussa ja muussa on vuosien varrella tullut? Meneekö sille samalla voimalla, samalla rutiinilla? Joo, okei. Okay. Väsyttäähän se vähän enempi tietysti, jos ollaan ihan rajallisia. Mutta kyllä se työ ihan samanlaista. Kuinka sinä jäävät päähän hienosti? No, siinä menee pikkusen enemmän aikaa. Mä oon ollut vähän sellainen muistinen, mutta kyllä sen huomaa, että se ei ole mitään niin nopeeta. Te olette nyt tässä istumassa, mutta kenties te liitytte tuonne sitten juhlaväkeen vähän myöhemmin. Joo, varmaan, tai jos saisi jonkun kukkosen jotain. En tiedä, miten tuo tarjoilu täällä pelaa. Tuopi täällä pöytiin tarjolla, mitä ei täältä itse hakea. Täältä täytyy itse hakea, eikä mitään missä istua. Kyllä se, joo, kyllä tää tästä, mä lähden tästä kohta hipsymään kotiin. Kiitos paljon. Kiitoksia.